YouTube, Kid Fury, Brain Blaster saaste. Mulla on aika paljon. Vois heittää tästä parit tonne. Hei, haluuks sä yhden? Joo. Onko? Okei. Paljon sulla? Ota vielä yksi watermeloni. Joo. Noniin. Yksi watermelon. 3 sitruunaa. Joo. Sitten 1 vihreä ja 2 sinistä. Oho, mutta tää vihreä ei näkynyt. Noniin. Mä oon jo vähän syönyt näitä, koska why not? Joo, ei oo enää mitään. Mä just söin tällaisen omenan, joten... siis Brain Blaster haaste. Eikö aloita watermelon? Lähdetään watermelonilla. Tämä omena, sitten vielä toinen sitruuna. Noniin. Joo. Voidaan aloittaa. Nämä on kirpeitä. Y, T. Nyt. Okei, me voidaan aloittaa mustikasta. Ja on tarkoitus siis nauraa mun nauneilla ilmeillä. Tää näyttää tosi kirpeältä. Se ettei nyt varsinaisesti nää. Tossa on tuollaista... Miten tää maku meni näin nopeasti pois? Eli tässä on tällaista nauraa. Eli... Ja huomenna mä ehkä kuvaan. Ja ehkä mun kaverille tekee ton Dilluusus-haasteen. Joten yhdessä nähdään ehkä sen. Jos mä teen. Lopetaanpa puremaan. Nyt mennään omenalla. Kattokaa, tuossa lukee Apple. A-P-P-P-L. Whatever. Tää on siis oikeesti niin paha. Hyi. Kun tää vaan menee niinku väärinpäin. Ei voi mitään. Otetaan tämä toinen. Sinne menee sekin. Jätkät, tänne tyttö. Noniin, lähdetäänpä omenalla. Okei. Nostetaan vähän panoksia. Hei Henni. Joo. Kuvataanks yhdessä videossa ja tehdään sellainen, että se, kun vedetään KPS 3, niin se vetää yhden Brain Blasterin. Okei, nyt tänne. Okay. No niin, tästä vaihtuu vähän panokset. Tää on vähän oikeesti vaikea mennä. Koska nämä ovat hyvin pahoja. Monta sulla on? Aika paljon vielä. Mulla on 4. Mulla on YKK 5. Okei. Sua ei näyttää nyt videossa. No niin. Okei, siis laitetaan nää samaan kasaan. Laitetaan nää samaan kasaan. Joo. Eli me 9 Blaster. tässä.
Siis 9 Brain brain blasteria. blasteria. Mitä sä tässä sanoo joten? Eli näitä saa Arkioskilta ja Alepasta. Mun on oikeesti pakko hakea vettä. Nopeasti sitten, koska mun treenit alkaa kohta. Mun Tää on oikeesti niin pahaa. ihan oikeesti. Ihana maku. Okei. Eli mulla oli äsken tämä mustikka, Mulla olikin äsken tämä. lemoni, se on väärinpäin. Oikeastaan mulla oli muuten omena. Mun katsojat varmaan jo ties sen. Nyt. Okei, no hei. Nyt se KPS. 3. Joo. KPS. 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 Yes! Mä laitan vähän kameraa kaunis. Mä syön täällä. Ei, mä saan valita näistä sulle. Ja mä otan omena. Käykö laittaa ovenkin? Sun pitää syödä tätä 30 sekuntia ja sitten sä saat vasta ottaa vielä. Ai vähimmäkseen! Niin. 30 sekkaa vähemmäksi. Ei niin paljon. Joo, 30 sekkaa aina. Otetaan 10 sekkaa. Ei kun Koska sit se on niin pahaa. Ja 15. No 20 sitten. 15 tai 20. 15. Noniin. Okei. Okay. Mua oikeesti pelottaa. No hei, ootas. Jos tää lohduttaa, mä tuun sun seuraa. Et sä saa. Mulla on jo valmiin tää jo seuraavan kerran, kun mä häviin. Okei, okay. Ihan sama, sä saat päättää, tuut sä vai et. En tuu seuraa, joten... Ei kun... Ei kun syönniks. Mulla on parempi laatu kuin sulle. Niin onkin. No niin, syö se. Henni, oota. Suussa on jotakin. Älä. Voi vitsi. Tää haisee. No niin, syöttää oikeesti. Tos menee aikaa. Nyt. Voi vitsi. Nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. No niin. Aloitin tuosta 16 sekas. Mun kieleen sattuu. Ja räpätissä roikkoa. Okei, no hei. Hyvä tyttö. Okei. No hei. Eikö mennä seuraavaan nopeasti? Otetaan nyt vaan yhdestä. Okei, kahdesta. Ei! Voinko mä ottaa 3? No okei. Okay. Eikö mennä watermeloon? Eikö mä saan päättää sulle? Se aukesi joo. Ihan sama. Mä vihaan vitsi sit. Lemon. Mäkin vihaan applea. Lemon. Mä vihaan applea. Hei, mä nostan mun panoksia. Mä vedän 30 sekkaa tätä suussa ja sit vasta.
Nyt mun treenit alkaa. Whatever. Mitä sit jossain vaiheessa lähtee? Okei, no hei. Alkaa nyt. Tuo on oikeesti kirpeä. Kaksikymmentäneljä sekkaa. Ei, mä en halua, että minä sut kunnon huonon näköinen. Mulla on videostani. Okei, se on nyt hyvä. Mä vedin ainakin mun laskuus 30 sekkaa. Mä vedin 24. Pitäis laskia. Noniin. Hashtag win. Ja mä valitsen sulle. Ui saakeli. Okei. Ei, toi oli sitruna. Siis blueberry. Mustikka. Tää ei oo mulle niin paha. Kai. Ota. Viisitoista yli 6. Mä lähden. No hei, tehdäänpä silleen. Tää oli näköjään taas silleen, että 3, koska sun pitää lähteä. Elikkä mä voitin. Okei, vedetäänpä loppuun molemmat samaan aikaan. Noniin. N, Y, T. Ota. Mä sattuu enemmänkin ikeniin. Mä otan hänge. Eli ikeniin. Noi N, Y, T. Nyt. Oi! Aivan muuta mikä on ihmeellistä. Kun meillä on ollut haasteita 3.